Haastateltava on Pentti Aalto Kuusankoskelta. Ja haastattelija on Esko Takala myös Kuusankoskelta. Ja haastattelu tapahtuu 22.7.1998. Kun talvisota syttyi, niin missä olit silloin? Kuusankoskella olin silloin ja olin tämän Heinosen Einarin VS-joukoissa. Niin. Väestönsuojelujoukoissa. Joo, aivan. Ja sait siitä talvisodan... No muista, mitalihan siitä tuli joskus vuosien jälkeen. Joo. Ja se muistomitali, niin se on niin kuin ilman miekkoja. Ilman. Niin, mullakin on samanlainen, niin. No, millä tavoin se niin kuin koiton talvisodan rauhan sitten? Joka tuli 13.3. Niin... No se nyt on sellainen, että meikäinen on niin nuori vielä silloin, että sitten niin, mutta että kyllä nyt tietysti tuntui katkaralle, että sitten joutui häviön puolelle ja menetettiin niin paljon kuin menetettiin. Niin. Ja varsinkin karjalaisille se oli kovin ankara. Se on ankara, niin. No sitten kun tämä uusi sota alkoi vuonna 1941 kesäkuulla, niin sä olit myös edelleen postissa. No, olin postissa. Hommassa, kyllä. Ja sitten joudut kutsuntaan syyskuulla. Kyllä. Samana vuonna. Kyllä. Ja mihinkä sä sitten joudut lähtemään? No, on muistan sen koulutuskeskus 17, joka oli Haminassa. Ja joo. Sieltä me sitten jätiin sinne Tamsan koululle Karhulaan. Aivan. Ja myöhemmin sitten siirryttiin niin, vielä. Korkeakoskelle sitten. No, minkälaista se koulutus oli, että saitko se pätevää sotakoulutusta sieltä? No, se koulutushan on sellaista, että se on oikeastaan aika inhimillistä koko ajan. Ainoa, mikä on ollut vähän sellaista, jos muistat sen Teivaaren viikon, joka lennätettiin sitten Santsimarssiin useampaan otteeseen. Ai se Teivaaras. Mehän oltiin Santsimarssilla kerran sinne hirveä keskellä, eikö aamuella? Aamuella sitä viimeään tuolle. Joo. Kyllä nyt mäkin muistan sellaisen Teivaaran. Sitten tuli länsimies ja se oli asiallinen luutantti Pöntimies komppanian päällikkö. Joo. Se oli asiallinen kaveri ja se hoiti oikein esimerkillisesti. Selisti asiat ennen kuin minkälaisia ne on, mitä ruvetaan tekemään. Ja kun äkkiä tehdään, niin saadaan äkkiä pois. Joo, kyllä. Se oli sieltä Hallan tehtaalta se, no, se länsimies. Kyllä. Se oli ollut sodassa, mutta se oli päässyt kai haavoittumisen takia tai jotenkin pois. Niin, joo. Joo. No sitten kun me oltiin kolmisen kuukautta, me oli treenattu taakse poistu ja niin poispäin, mitä siellä lopetettiin ja sanoin nyt. Eri muotoja sitten, mitä mettässäkin liikuttiin. Niin sitten me kuskattiin yhtäkkiä Kotkaan, tai me marssittiin Kotkaan. Minkähän takia me sinne tietiin? No me käsitin, että se oli vaan sellaan huvimarssi herrasti päästä vähän juhlimaan. Sitten tultiin takaisin. Ai. Niin. Jaha. Se on vaan sulla kuntoutunut testi. Ai jaa. No sitten kumminkin, olikohan se 12. päivä tammikuuta vai mitä, niin sitten meidät pantiin Kymin asemalla junaan ja kuskattiin sitten Karhumäkeen. Näin on. Ja Karhumäessä me oltiin jossakin kaksikerroksisessa talossa muistaakseni yötä. Me Karhumäessä vietiin Lumpusiin ja me oltiin Lumpusiin yötä niissä kaksikerroksisissa. Ai. No sitten sieltä vietiin sitten linjaa. No joo, se oli niin päin. Joo. No minä muistan, että me saatiin sukset Karhumäestä, me hiihittiin Lumpuusin. Ja sitten Lumpuusista me saatiin kiväärit. Niin, saatiin kiväärit. Joo, se oli venäläiset kiväärit. Niin, kun me hiihdettiin myös niin Karhumäestä sitten, kyllä. Ja sitten taas Lumpuusista lähdettiin hiihtämään sinne... Joka hiihdettiin. Niin, joo. Ja sitten yhtenä aamuna, se oli 20. päivä, niin sitten me jouduttiin sitten hyökkäämään siihen Hiisjärven Peukalon niemeen. Kyllä. Joo. Siinä on. No
Onko sinulla mitään muistelmikuvia tuosta hyökkäyksestä? No, ei siinä sen paremmin. Meillä oli sellainen tuolla Salmistolla Kuukan Arsi, oli kersanttina meitä ryhmänjohtajana. Mm-hmm. Me mentiin sinne ja ei siinä mitään sen kummempi ollut. Me oltiin oikea siipeä heti siinä, ihan reunassa oikeaan puolella, oli meitä ryhmä. Aha. Ja mentiin sinne. Päästiin asemiin saakka ja vanhan läksi vetää sieltä jo sitten. Ja sitten me jouduttiin, vedettiin takaisinpäin ja meidät vedettiin sitten, lähtiin viemään sen mäen ylitte suoraan sinne. Ja joukkojohtaja Väliki Passi oli, se meni keulas siellä ja sitten se pysäytti meidät sitten, että huulikaa, siinä on kumparetta ja se meni kiven takaa katsomaan sitten sinne niin kuin tähystäin ne eteenpäin, ne ampui sen sitten kiven yhdessä, kaatui siihen. Sitten me maattiin siinä vissiin toista pari tuntia siinä 40 asteen pakkasessa hankessa, ennen kuin sieltä tuli sitten joku hakee, viisaapa hakee meitä pois. Sehän me tyhmät alokkaat osattu lähteä sieltä mitkään. Joo. Me ei satuttu sitten samaan. Me olin sellaisen, me oltiin, mulla on sellainen kersantti Savolainen, joka oli rajajääkäri, sellainen meidän se joukkuejohtaja, ja minä olin sitten yhtä matkaa ton kanssa, ton Kymäläisen Antin kanssa, että meillä oli vähän toinen paikka sitten meillä. No Antti tuli justiin siihen, mistä me nyt ensin mentiin. Niin. Siihen jäi yksi, siihen niin jälkeenpäin sitten kuulin sitä miesittiä. Siihen jäi yksi korsu, joka vanijat jäi sisään. Niin. Ja ne heitti ja käsirenattiin sieltä ja sitten me meidät vedettiin pois ja sitten Antin porukka, missä sinä olit sitten tietysti siinä. Tulit tän siihen, koska puhuvat, että Antti käy yrittämässä räjäyttää sitten korsua. Niin, se räjäytti kuule 3 korsua. Joo, se kävi kuitenkin sitäkin, niin sitten jälkeenpäin. Meidät on vedetty ja sitten sinne, me vedettiin tuonne vasemmalle siellä, ne mäen päälle. Joo, joo. No sitten tämä oli se ensimmäinen taistelu sitten, ja sitten te jonkun ajan päästä vietiin sitten, menitte tänne Zopinaan sinne lähelle niin, Varhumäen pohjoispuolelle, matkailuva rannalle lähelle Zopinaan. Joo, ja sitten myöhemmin niin te olitte Suurlahdessa. Joo, vietiin Suurlahdessa. Ja sitten myöskin siellä Ilveksessä oltiin. Niin, siihen aikaan kun ensimmäinen pataljoona oli muistaakseni siellä vähän toisessa puolella, olisiko se ollut näissä Leijonassa ja siitä sinne. Niin te olitte Ilveksessä lähellä tätä rataa. Niin, me oltiin Ilveksessä siellä. Joo, ja siellä oli vielä sellainenkin tukikohta, jossa sitten kuin Norsu. Norsu oli siinä vielä. Joo. Niin, ne on Leijona, Ilves ja Norsu oli rinnakkaan. Niin, Niistä joo. Niistä rannin oikealla puolella. Joo, niin se oli. Ja teille tuli sitten sellainen komppanian päällikkö, se oli 10. komppaniassa, niin. Sakari Niinivaara. Kyllä, se tuli siinä matkailurannalla, me oltiin huutena. No, minkälainen mies se oli sinun mielestäsi? No ei minun mitään moittia ollut. Niin. Se teki tehtävänä sen, minkä se katsoi parhaalta. Niin. Niin, ihan myös tehtiin sen, mitä tehtiin, ja yritettiin väliin vähän pinnata, mutta niin. Että siitä me niin. Ainakaan sitä moittia. Joo. Ja sitten sinulla oli joukkueenjohtaja, se Skyttä. Niin. Mistäs päin se oli? Se on Kämäränä, se on. Meillä oli silloin, Linna kun Olli oli meidän joukkueenjohtajana, silloin kun oltiin tuolla, siellä matkailuilla huilimassa. Ai jaa. Joo, Linna kun Olli oli. Joo. Joukkojohtajana ja sitten... Tuliko siitä linnakosta myöhemmin Mannerheimilasta mitä? Tuli. Aha, se oli just sama linna. Niin, sama linna. Ja se sitten kun mentiin sinne Suurlahden, sinne linjaan Suurlahden, niin Ollihan oli vielä siellä meitin joukkojohtajana. Niin. Mutta sitten tuli 11 komppanian päällikkö. Aha. Sitten tuli Skyttäpentti Vennikki, tuli sitten meidän joukkojohtajana. Joo, joo. Ja se Skyttä oli mistä tähän kotossa? Se on Kämärän kotona. Ai niin, se oli Kämärän. Kämärän vasemmalta toisen kotiin. Joo. No sitten tuli tämä mahtava kesä 1944, jolloin alkoi Kannaksella se suurhyökkäys.
Ja teille tuli lähtö sitten sieltä Karhumäen puolelta. Teidät pantiin 14. päivä 6. niin rautatievaunuun ja sitten tulitte Kämärälle, olitte 16.6. Kämärällä. No mihinkä se sieltä Kämärältä menitte? No siinä purattiin ja sitten lähtiin tänne Kaukereelle tänne menemään ja en minä tarkempaa tiedä missä kohtaa sitten, no, kuinka pitkälle me päästiin sinne, mutta että siellä jäätiin sitten varmistukseen ja, joo. Ja siellä tuli ensimmäiset kosketukset sitten Vanjaakin siellä, kun se törmäsi kenttäkeittiö keulasmettiin. Tuli siellä vastaan. Ja siellä tuli kenttäkeittiö edelleen. Niin, se tuli se sauhutelti. Me katseltiin sitten, että mikä sieltä tulee. Nähtiin, että kenttäkeittiö on keulas ja sitten tuli rivimiehiä perässä pitkä rivi. Ja sitten sinnehän jäisti sitten meidän kanssa siinä meidän toisen ja kolmannen joukkoon siinä iltayöstä. Ja aamuyöstä sitten lähtiin vetäytymään takaisin. Niin. Ja sen jälkeen, että siirrytte sitten siihen summaan, tai oikeastaan lähteen lohkolle. Niin. Siinä oli sellainen lähteen tie, ja se siitä menitte sitten niin kuin sinne yhteen bunkkerin lähelle, joka oli sellaisen suon laidassa. Niin. Eikö näin ollut? Näin ollut. Ja siellä te odotitte, että venäläiset hyökkäisivät sitten, vai? Joo, no vähän oltiin siinä. Yöllähän me koskaan. Muistakaan enää, koska tultiin sille, mutta se oli ehkä siitä, niin, oli kesä ja sitten ne puolen päivän jälkeen rupasivat ja Troskiin meittiin. Ei puolen jälkeen, kun se on aikaisen aamuyöstä, ne rupasivat siihen ja ampumaan. Vähän puolen päivän jälkeen lähtiin vasta pois. Niin, joo. Se oli tuo 18. päivä, tulitte sinne niin. Ja olitte sen yhden yön siellä. Ja sitten olikin tarkoitus, että teidät pitäisi irtaantua. Niin, se tuli se käsky joskus puolen päivän erto, mutta sieltä tulee ensin käsky aikaisempaa, mutta sitten se puolen tunnin lykkääntyi se käsky vielä sitten, ettei me päästy lähtemään. Niin. Joo, ja jälkeenpäin on ilmennyt, että joku everstiluutnantti Frey niin nukahti niiden käskyjen päälle. Joo. Ja sen takia niitä annettiin liian myöhään. Niin. Teille tuli liian myöhään se irtautumiskäsky. Se on vissiin 2-3 tuntia myöhässä ainakin. Niin. Joo. 11 olisi jo pitänyt lähteä ja työläksitte vasta yhden maissa. Niin. Ja silloinkin vielä sanot toiset, että vasta 14.30 olisi saanut irtaantua. Mutta kyllä kai se on jo sitten yhden maissa. Se oli tullut. Niin, sinne kaksi miestä oli kuitenkin tullut jollekin. Ilmoittamaan, oliko se Skytälle tullut ilmoittamaan, ja Skyttä meni Niinivaaralle vasta ilmoittamaan, ja sitten se, niin. Sitten se sitten te läksitte sitten lähtiin, niin. Taaksepäin. Joo. Ja sitten oli kehotettu sitä Niinivaaraa, että se vetää joukkonsa johonkin toiseen suuntaan, sinne Huumalan suuntaan. Niin. Se Tapaninen on muun muassa kertonut, että hän on käskenyt sitten Huumalaan päin. En tiedä sitten, onko se totta, mutta näin se on ainakin itse väittänyt. Minusta tuntuu, että ne puhuneet herrat paikkasi joka vähän omia juttuja. Mutta joka tapauksessa siellä tiesit kuitenkin, että joku Kitunen vai mikä? Niin, Kitunen sammui omi sorppikaveri ja se tuli aamulla kämärän kautta ja sitten ammuttiin jo silloin. Niitä ammuttiin silloin. Vanjaan kämärän asema ainakin silloin aamulla jo. Niin. Puolen päivän jälkeen vasta lähtiin sinne. Niin. Sielläkin kerroit sen Niinivaaralle tämän jutun. Kerroin, joo. Ja sen kertoi moni muukin siinä. Ja, joo. Mutta Niinivaara oli vaan sitä mieltä, että kämärälle. Joo, joo, sanoi kämärälle. Eikä puhunut Huumalasta mitään. Ei. Ja te olitte ensin myöhässä, sitten lähdössä pari tuntia suurin piirtein. Niin, ja sitten vielä niin. Tämä, että te menitte vähän väärään suuntaan. Väärään suuntaan lähtien. Joo. Ja tällainen oli se tapaus. Ja sitten kun te törmäsitte siellä kolmeen hyökkäysvaunuun. No niin, kun siinä lähti sitten tiehaarasta kämärää kohti, niin ei siinä pitkälle mennyt, kun siellä oli kolme vanha hyökkäysvaunuun tiellä ja yksi suomalainen hyökkäysvaunu oli nurin siellä ojassa. Ja me sitten kierrettiin niitä siinä ja sitten kun me porukka on suunnilleen
kesken silloin kääntyi tornit ja sitten rupesi tulemaan. Ja minä luulen, että siihen aika monta jäi siihen, mutta ei minulla aikaa katsella juostava niin kovaa kuin vaan pääsi. Aivan. Mutta uskoisin, että ei ne tyhjää ammunut. No sitten se porukka jakaantui niin kuin kahden. Niin, sitten kun päästiin hyökkäyspalvelusta ohitte, niin tämä porukka, mitä siitä nyt jäi, se kasaantui sinne sitten. Ja sitten jaettiin kahtia, että toinen porukka läksi tien vasenta ja toinen oikeaan puolelta. Niin. Ja minä joudun, läksin sitten siinä, kun se jaettiin vaan noin suuri silmällisesti. Niin. Niin ei siinä ollut enää ryhmistä eikä joukkueessa mitään tietoa, kun sekaan lauma. Niin. Sitten minä joudun siis Saken puolelle, Niinivaaran puolelle, komppaniapäällikön puolelle porukkaan. Ja niin. Sitten mentiin tien oikeaan reunaan ja tultiin Kämärän asemalle. Siellä oli varmistusporukat vastaan. Niin. Joo. Ja siinä yritettiin läpitte, ja, mutta ei päästy. Ja se porukka siihenkin jäi jo meittiin niin, kuoli. Useampiin. Niin. Ja sitten tämä porukka, joka sit sen jälkeen niin sit vetäydyttiin takaisin. Paettiin sinne mäelle ja sitten mäen taakse turvaa ja siellä sitten meittiin meidän kävelin ja sitten seurasin Sakkeen ja meittiin jo sitten siinä toista poikaa, kun mentiin sitten Saken perässä sinne ja siellä sitten tehtiin, että mitäs nyt tehdään ja sitten ruvettiin neuvottelemaan ja Miinivaara oli sitten ihan apaattiset kunnossa, ei se pysty enää tekemään mitään tätä ratkaisua. Se piti olla vaan pistoli käsissään siinä ja antoi kartan Laurilla Meerulle, se on KK-miehi. Ja sanoi, että menkä työ, minä jään tähän. No, myöhän lähtiin siitä sitten ja mentiin, mettiin osin toistakymmentä poikaa sitten. Ja sitten jäätiin, kun väsyttiin, niin käytiin nukkumaan. No, ettekö te kuullut, että se olisi niin kuin kaksi laukausta kuulunut sieltä? Olitte, nyt se on ammuttu se. En muista sellainen. Kato, siellähän paukkuu vähän joka puolella. Joka puolella, niin. Niin ne ryhtiin. Sitten me jäätiin, kun meinattiin, että nukutaan nyt tässä ja sitten lähtee aamulla etsimään, kun tilanne rauhoittuu. No sitten aamulla sitten noustiin, sitä ei meitä enää ollutkaan. Karttamiehet on lähtenyt, me meitä 10 poikaa siihen. Että silloin tehtiin se päätös porukalle, että tämä porukka ei hajoa, että nyt mennään porukassa niin kauan kuin pystytään. Ja sitten me tultiin, tämä on silloin 18.9. aamuna. Ja sitten juhannuksen jälkeen saakka, me seurattiin niitä mettiin, kierrettiin. Välillä törmättiin naapuriin ja sitten taas karkuun ja taas. Kun oltiin jo niin piipus, meitillä ei enää aseikkaa ollut, sitten nekin johonkin pakko heittää menemään. Ja teillä ei ollut ruokaa muuta kuin... Ruokaa ei ollut mitään. Ja oli sipuli. Niin, sieltä yhdestä talon pihasta löydettiin sipuli, joka oli just kylvetty. Niitä syöttiin sitten. Muuta ei saanut koko tämän viikon aikaa mitään hoitaa. Sitten juhannuksen jälkeisen päivään sitten jouduttiin kiinni. Niin. Mitenkäs se kiinni joutuminen tapahtui? No se oli sitten silviis, että me törmättiin sinne tielle ja sieltä tuli sitten, ne näkee, että me mentiin yli tien ja sieltä lähetettiin partio perään sitten ja siellä suolla ampus meitin perään ja sitten yhtä poikaa sattui vähän jalkaa siinä. Se oli Salonen. Niin, Salosen Matti sattui jalkaa siinä sitten ja sitten me mentiin vielä jonkin aikaa siinä, mutta itse jalka rupesi jäykistymään ja sitten kävelyt oli siellä vähän vaikea suolla, niin sitten pidettiin neuvottelu, että nyt kun mennään tien sivuun ja nostetaan taas pystyä. Niin. Ei enää. Mm. Nyt olko viikon ollut syömätä ja koko ajan hortoilla siellä vettä, niin sitten on niin apaattisessa kunnossa jo, että ei osannut tehdä mitään. Mm. Tuli sitä taikka tätä. Joo. No sitten se tapahtui, siinä ei tapahtunut mitään, kun teidät pidätettiin, ei mitään tuossa pahoinpitelyitä. Ei mitään. Niitä oli autokuski ja sen kanssa oli joku aliupservauksia, kun tuli en mieltä arvoa niin tarkkaan. Silloin pistooli käsi sillä aliupservilla ja
No se komensi auton lavalle, meitit sit vaan. Ja eikö ottanut puukot pois? Puukot otti pois sit, kun meitit muuta aseet näytettiin, että muuta ei ollut kuin puukot. Niin keräs ne? Ne annettiin pois sitten ja, ja sit auton lavalle ja peron kellarille. Niin. Ja siellä oli muitakin siellä, suomalaisia. Siellä oli kellar täysporukkaa. Mm. No mitenkäs se sitten, kun teet, sieltä lähdettiin viemään sitten tuonne Perkijärvelle, niin te ensin kuljitte jala. Niin, lähti jalkamarssista menemään sitten tietä myötä ja oli toista vaan, mitä me sitten matkat on niin hämärän peitos näin kaukaa, mutta kauan pitkän ajan päästä. Sitten no, siellä tuli kuitenkin, siellä oli sellaisia kaksi isoa hyökkäysvaunua, jotka on, se on niin kuin tievarmistuksena siellä ne vissiin ja nämä hyökkäysvaunun miehistöt. Sittenkin komensi noita meidän vartiomiehiä pois siitä edestä, että ne teilaa koko meitin porukka. Mutta vartiomiehet on niin, että ei ne veti konepistoolista liikkuvat taakse ja sanoi, että täältä tulee jäos työrupäätti. Ja sitten päästiin ohitte niistä vähän matkaa sen jonkin. No matkaa sitten taas käveltiin ja sitten tuli takaanpäin, tuli kuorma-auto, kolonna, tyhjiä autoja. Ja ne pysäytti sen ja meitä lastattiin kuorma-auton lopulla ja vietiin sitten Perkijärven leirin. Joo. Siellä sä tapasit sitten ainakin tämän Arolan jo. No Arolan pennan tapasin siellä ja Lahtisen joken. Niin. Joutuu tuttuun sieltä. Niin. Joo. Sen sijaan Niinivaaraa sä et löytä. Ei Niinivaaraa ole. No. Sen jälkeen kun sinne kannon päälle ja istuin, niin en enää sitä näe. Sillä tavalla. No sitten te joudutte rautatiekuljetukseen sieltä. Ja niin. Sellainen paikka kuin Volosova sitten. Joo, sieltä vietiin. Mä Leningradissakin ne vei ensin johonkin. Se oli joku navetta, missä me oltiin. Sitten sieltä marssitettiin sitten tänne asemalle ja sieltä tuotiin. Siinä oli ihmisiä kadut täyteen ja oli kuuma kesäpäivä silloin. Ja niillä oli kaljapulloa siellä ja ollut haarukoja ja metin on suu kuivaan. Oikein pahaa tekkuneet. Saanut ryhtyä kastella kieltä. Mutta ei ne mitenkään osoittanut mieltä. Ei, kyllähän siellä nyt vähän noin niin kuin häristettiin ja jotain kuulut, että ei mitään sellaista. Oliko nyrkki vaan näyttivät vai no, mitä? No en minä muista sitä, että ei. Että se oli... Vartiomiehet oli siinä, ei ne uskaltanut mitään. Joo, joo. Konepistoolit valmiina. Ne, juu, ne vermeetiksi. Ja juna ja siitä lastattiin siellä ja sitten tuotiin tähän Volosovan, Inkerimaalle Volosovan. Leirille. Niin, leirille. Karanteenileirille. Niin, siellä oltiin 3 viikkoa. Ai jaha. No sehän alkoi olla sitten heinäkuun loppupuoli jo. Niin. Koska se juhannukseen jäitte niin kuin vangiksi, niin 3 viikkoa, niin loppupuoli heinäkuuta jo. Joo. No se, siellä oli tämä Lahtisen jokke. Oliko se silloin jo saanut punataudin vai ei? Se oli sitten siellä vasta. Siellä poroissa. Voihan silloin olla, en tiedä, koska se olihan punatauti, ja se olihan minuskin punatauti siellä Volosovan leirillä. Siellä oli paljon, sitä paljon punatautisia oli. Joo. Joo. Mutta sitten te joudutte varsinaiselle leirille se Porovitsiin. Joo, siellä tuotiin sitten, vietiin Porovitsiin. Ja siellä oltiin sitten se aika niin kauan, kun sieltä. Joo. Sitten kokoonnuttiin tänne Serbovitsiin. Niin, mutta siellä oli sitten tein sellainen homma, että te ostitte halkoja vedestä. Oliko se joku joki vai oliko se järvi? Se oli joki. Ne toimisi halot jostain uittamalla sinne ja siellä on luppupuita ja niitä ensimmäinen hommalla sen nostettiin niitä sieltä joesta niitä näitä halkoja rannalle kuivamaan. Joo. Ja. Niitä oli kauheasti, teillä on sitten... On siellä ollut ihan... Satoja kuutioita. On varma, niin kuin siellä on 20-30 senttiä puuta kuivanaakin. Kalkean kevää tietysti korkeamman veren aikaan uinut sinne ja jäänyt kiinni. Ja nyt kun vedet syksynä laski, niin... Ne oli kuivilla, ne ylimmäiset. Joo. No sitten siellä oli sellainen... Oliko se
Kipparin Olka-niminen niin, nainen. Niin, nimitettiin Kipparin Ollen Olaksi, että se on meidän Olka. Se on meidän niin kuin työpäällikkönä siellä. Se tietää, että se piiskan kanssa heiluu siellä, ja joka on laiskain, se löyperi sen piiskan. se on kova täti. No joka tapauksessa, kun alkoi ne kylmeneen ne vedet näissä, niin se alkoi olla sellaista, että sinne ei enää haluttu mennä. No ei niin, enää sitten vittinyt mennä sinne. Ja se Olkakin ajoi vaateet. Olka jahtas, mettiin sinne vaan, ja sitten lopulta se hermostui itse, kun pojat meni sinne kuivien halokien päälle, eikä tullut rantaa sieltä. Piti riisua alapuolella paljaaksi, ja puserot päällä vaan oltiin siellä sitten, ettei nyt kastellut vehkeitä, ja niitä olisi saanut kuivaksi millään. Sitten se juoksi itse helmat märkinä, se on haaruun myöten märkä, ihan märkä, kun se tulsit sieltä takaisin ja teki sun tulet rantaa. Ja kuivasit. Niin, kuivalteli, ja siitä meitin sitten vissiin jäikin se, että sitten muuttui työmaa sen jälkeen. Joo. No siellä jaettiin sitten sit erilaisiin porukoihin, ja siellä ilmoittaudut kirvesmieheksi. Joo, otettiin kirvesmiehen vakanssi sieltä. Siinä oli Marttila ja joo, sitten Lassilla Reino oli ainakin siinä meitin. Lassilla Petsi, niin. Se on meitin porukas siinä. Ja sitten me päästiin sahalle töihin. Ne siellä tehtiin kellaria, sitten laudottaa, kuoppaa kaivettiin ja me jouduttiin laudottaa sit kellaria valuin varten. 15 poikaa siihen ja 15 poikaa meni raamille sinne. Sahaamaan. Niin, niin. Tuo 30 pään, noin ne työprikaatit oli. 30 henkeä. Ja sittenhän siellä laudotuksessa, niin kun olit laudottanut, niin sitten piti alkaa valu, ja se oli vähän humoristinen se valu. Se valu on sellainen, että kun ensimmäisenä tehtiin, nyt laitettiin hiekat ja sitten laitettiin sementit päälle siihen hiekkojen kanssa. Ja meinattiin, että sen ruvetaan sotkeen, niin pappo työpomo heitti meitille vettä siihen päälle ja tuli kiire sotkeen, no sementit lämmen pois. Ja jäi melkein hiekat vaan jäljellä, mutta ne heitettiin sinne kellarin pohjaan, kun se on lattialla, että ne tuli samalla kuin siihen hiekkaan takaisin. Seuraavan kerran, sit kun ruvettiin uutta satsia tehtyä, niin sitten me porukalla päätettiin, että nyt ei lasketa pappaa sinne sotkemaan. Ja laitettiin hiekat ja sementit ja ne sotkettiin hyvin sekaisin, niin kuin täällä kotoonkin tehdään, ja sit vasta vedet. Niin pappa sanoi meitille, että juu, että harosi, näin, mutta sanoi, että niin et sä voi. Ei se niin uhkaa, vaikka ne menee vähän huonommin. Joo. Sitten te jatkoitte sen Sikalan rakentamista ylöspäin. Joo, sitten me päästiin sinne toiseen, kun me tehtiin sitten. Kirvestyttämme. Niin, se on lauloista tehtiin sitten Sikalaa, kun me tekemään Sikalaa sitten. Ensin tehtiin pohja, tehtiin sitten, etittiin kivet, jonka kulmille ja noin, ja sitten siihen noin hirret ja lanko, niin pohja kehikko ensin. Niin. Siitä ruvettiin tekemään, niin kuin Suomessakin tehdään taloja. Sikalaa vaan sinne, siinä on 10 sijaan karsinattu sinne. Sisään. Niin. Minkälainen? Se on sen sahan sika. oma sikala. Niin. Joo. Ne arveli, että pitää saada läski. Kyllä, näin oli. Niin. Ruoka oli niilläkin tiukkaa, kun pyydettiin ruokaa monta kertaa niin, että huonot ruoat, niin sanoi, että kun ensin saadaan omalle väelle hyvät ruoat, niin sitä annetaan teitillekin. Joo. Että tiukkaa se on niin, jos on meitin vielä tiukempaa. Mm. Saatiinhan myös sitten siellä, mikä on se leirin ruoka, sitten me ruvettiin sitten noin anomaan ja kerjäämään, että on työmaan puolesta ja ruokaa. Niin. Kun oltiin, ja sitten myös ruvettiin saamaan sitten loppuaikoin, niin sitten tuollaista kaalisoppaa, puhasta kaalia keitettynä vaan veteen. Niin sitten saatiin sitten työmaalla vielä niin kuin ekstra vähän. Se on päälle ekstra, se on päälle tämän leirin. Mutta ei siinä paljon ravintoa ole. No ei, no kaalin lehtiä siellä on.
Mutta tota, joka tapauksessa se oli keittoa, siinä oli vähän suolaa ja se oli no, mukava, ihan, se niin kuin täytti vatsaa. No täyttihän se vatsaa lämmin vesi ja paalille. Joo. No, joka tapauksessa siihen laihdut. Haastateltu Pentti Aalto kertoi lisäksi, että Porevitsin leirillä oltaessa kuultiin, että Suomen ja Neuvostoliiton välillä oli tehty välirauha. Jatkoimme yhä sikalan valmistusta ja saimme sahanväeltä myös kaalisoppaa, jossa ei ollut muuta kuin vettä ja kaalia. Leipäännös oli 200 grammaa ja se nostettiin 250 grammaa, mutta nälkäisiä olimme kaikki. Parin kuukauden perästä meidät pantiin rautatievaunuihin ja luultiin, että meidät viedään nyt Suomeen. Mutta Pietarissa käännyimme taas itään. Havaitsin sen auringon paisteesta, että itäänpäin nyt mennään kuitenkin. Jouduimme sitten Tserebovetskin kokoamisleirille. Jouduimme siellä olemaan vielä ehkä 2-3 viikkoa. Saimme saksalaisia sotilasvaatteita, sillä omat olivat jo repaleiset. Sitten tuli päivä, jolloin meidät taas pantiin vaunuihin. Nyt arvasimme, että lähdemme Suomeen. Kuljetimme välissämme Lassilan retsin, joka oli hyvin huonossa kunnossa, vaunuun, ettei hänen olisi tarvinnut enää jäädä Venäjälle. Ja niin juna lähti kohti Suomea. Emme saaneet mitään ruokaa, emmekä vettä mukaan vaunuihin, vaan lähdimme härkävaunuihin, vaan lähdimme sitten kolkuttelemaan päin Pietaria ja Suomea. Vuorokauden matkustettuamme tulimme sitten Vainikkalaan. Oven aukaisi Suomen armeijan sotilas